Moikka taas kaikille ja tervetuloa uuteen videoon. Tänään pelataan Brawl Starsia ja tosiaan nyt se uusi mikrofoni tuli, ei mennyt 3 päivää, eli äänenlaatu parantui, joten pistä ihmeessä se kanava tilauksen ja tykkää hei tästä videosta ja kommentoi vaikka jotenkin allestukin rakentavaa kritiikkiä. Oikeesti miten tällä hetkellä tarvitsen niitä. Mä oon vähän seurannut mun tilastoja ja nähnyt, että mulla on niitä näyttökertoja videoilla uusilla, mutta yleensä ainoastaan kun yksi, niin painaa tykkään nappia. Ja hei, menkää nyt ihmeessä tilatkaa sitä, jos ootte uusi. Ja kertokaa nyt hei kavereille. Tänne tulee hyviä videoita, ehdottakaa kommentteihin pelejä, joita pelaan. Ja nyt kun hankin mikrofonin, niin äänenlaatukin parantuu. Ja toinen pulli heti täällä kaverina. Tää oli huono virhe. Apua, heppa. Ja kuoltiin. Joo. Niin olisin todella kiitollinen, jos tosiaan tilaisitte. Se olisi erittäin hyvää. Oi, täällä heti tulee iso... mä vielä hyppäsin. Tää on aika hauska mappi. Tosiaan tänään pelataan näitä random map-haasteita. Ai. Näittekö te? Miten mä yhtäkkiä lensin tolleen hitaasti tänne näin? Niin miten mä yhtäkkiä synnyin tänne? Eihän mun tänne pitänyt syntyä. Ja nyt mä oon yhtäkkiä täällä. Okei, tää mappi on vähän sekava. Nyt kuoltiin jo, toi oli huono idea. Miten ihmeessä mä yhtäkkiä lensin toiselle puolelle kenttää? Mä oon joku se. Hei, ja mä en pitkään aikaan pelannut Brawl Starsia, mutta ilmeisesti tämän pullin ampuman matka on pidennetty aika reilusti. Näin pitkä, kun ennen se on ihan sentin päällä. Jaha, nyt ollaan täällä. Tän kokonaan meidän vallassa. Ai, nyt tulee tuolta toi rasittava. Eikä, pitkä sen nimi oli? Ihan en muista. No niin, kuolepa El Primo. Ja hän on joholla 21. No, milloin se alkaisi toimia? Oh no. Ei, nyt menee ihan päin pyllyä. Ei, mulla oli tän gadgettikin, joka antaa lisää HP:tä. Miksi mä en oo sitä käyttänyt? Näin, täällä ollaan El Primo. No sehän oli erittäin hyvä, ei huono. Kyllä, huono valinta. En mä tänne halunnut. Joo, on kyllä aika omituinen. No joo, tää hävittiin, mutta en mä tiedä. Hauska mappi. Voitte sitten pelata heistiä random mapeilla. Elikkä otetaan täältä nyt semmonen, vaikka tää tikku tammalla pienemmällä ränkillä, niin ei haittaa vaikka vähän putoa. Niin, katsotaan miten sujuu. Ottakaa kommentteja teidän mielipiteistä siitä, että kun mä hankin tämänkin. Okei, hei, tämähän oli hyvä. Nyt ihan tänne toiseen päähän. Tästä mapista mä ainakin tälle alustavasti pidän. Ja tosiaan niille, jotka ei tiedä, minkä mikki mä ostin semmosen kuin Bowie M1 Lavalier mikrofoni tästä kun lunttu tuosta paketista. Eli Bowie M1. Oon kattonut paljon videoita ja ilmeisesti aika hyvä mikki. Tosi hyvä hintalaatusuhde. Tää maksoi muistikaupasta, josta mä tämän ostin, niin tää maksoi vain ja ainoastaan paljon tää maksoi. Niin 19 €, mutta postikulut sieltä Tampereelta niin 5 €. Eli yhteensä 24 €. Ja toi Bo rasittavana, niin kuolepa Bo. Ei. Ahaa, joku meidän tiimillä niin koko ajan hakkaa tällä hetkellä niiden tornia. Mikä se on? En mä muista, mä oon siis ihan sekaisin, kun mä en oo pelannut pitkään. Miten järkenes teleportissa, kun ne teleporttaa vaan vähän matkaa? Okei, me ollaan edelleen vähän joholla, mutta ei ole kyllä kauaa. Noin, kuolisiko toi Jessie? Bo. Elä Bo kiusaa. Hyppäsi suoraan toi.
Jessien turretin viereen, niin se tappoi, mutta ikävä kyllä. Nyt jos päästäis hyppäämään tänne, noin hyvällä hypyllä tuonne, oi melkein alas, 5 tonnia, 12%. Meillä on aika isot mahdollisuudet voittaa, pitää katsoa. Ja tosiaan, hei sori jos tää ääni kuulostaa omituiselta tässä mikissä, nimittäin tää on eka kerta kun mä nauhoitan tällä. Tänne oon mä tehnyt tällä pakko tehdä jonkun testi. Ja nyt siis eka kerta kun nauhoitan tällä ja sitten mulla on vaan tää Mobizen, joka tallentaa tätä ääntä, niin ei oo mitkään parhaat äänet. Vielä pitää varmaan editoida niitä. No niin, tämmöisessä mapissa ainakin alkuvaikutelma ihan kiva. Varmaan tosiaan teleportti on turhat, kun ne teleporttaa vaan niinku tommosen yhden puskan. Heti päästiin hyvälle alulle. Ui, meillä on toi Amper, en edes äsken tajunnut, se on tosi hyvä brawler. Ihan tien kokemuksesta, kun on pelannut kavereilla. Hei, pysähdyppä nyt. Okei, tuolla on toi Barley tuolla. Au, ai nyt kuoltiin. Ikävä kyllä. Näin. Mä en siis tosiaan tehnyt tästä mikrofonista mitään unboxia, kun ei vaan jaksanut ja ei ollut semmoista hyvää paikkaa sitten tehdä. Ja tuolla Darlella on tommonen kiva kolo, josta on pahingoittu no, meillä on 18% tuo, niin no se ei mennyt mitenkään kivasti. Hei, laittakaa myöskin kommentteja. Joo, mä sanoin, että laittakaa kaikki kommentteihin, mutta en keksin muutakaan paikkaa. Oi, voitettiin. Niin laittakaa, että miten mieltä olette joulusta. Ootatteko tästä? Ihan kivampaa. Näytään nyt tosta liikeestä. Juu. No, tää video mahtoi olla tässä. Kerättiin mukavat, oliko se 3 vai 4 peliä tällä tikillä. Ihan kivoja mappeja. Ja niin kiitos kun katsoitte videon. Ja hei, tykkään ihmisestä niin videosta. Ja tilaa kanava. Se auttaa mua tosiaan tosi paljon. Ja ei muuta kuin seuraavaan videoon.